Eka ketä saa jonkun tuntemattoman tanssii sen kanssa, saa 100 euroa. Laituri 3. Voitko tanssii? Voitko tanssii? Voitko sä tanssii meitä? Voitko sä tanssii meitä? Ihan upeita, mutta se on tuttu. Se on tuollainen juttu aina hetki. Mitä me pitää tanssia? Te tunnette. Häh? Te tunnette. Voitko jonkun tanssia? Ei. 50 euros each. Okay. Thank you. Thank you. Kiitos. Kiitos. Sinne meni. Nyt ollaan käynyt.